Tutsi tänne näin. Hienosti. Se on tämmönen täällä ja tällä kertaa me tehtiin video Ranesta. Rane sano moi. Kamera on tuolla. Mä oon siis koko elämäni halunnut enemmän tai vähemmän koiraa, mutta asunut aina kissa-ihmisten kanssa tai sitten ei ollut hyvä hetki. Sen takia, että on niin kiireinen arki, ei ole aikaa koiralle ja sille, mitä se niinku vaatii, velvollisuuksia ja aikataulutusta. Ja varsinkin tää niinku pentuvaihe, mihin mä tiesin, että mä haluan niinku käyttää lomaa ja ottaa aikaa ja rakentaa sitten pennun ehdoilla mun aikatauluja. Rane on Norvitsin terrieri, ikä siis 3 kuukautta. Ja mä katsoin tän rodio joskus 2017. Voi olla, että mä ihastuin vaan niinku tohon ulkonäköön alun perin, koska tommonen aina vanhan näköinen partasuu, oranssi, no te tiedätte, että siihen on mun aika helppo samaistua. Siitä mä varmaan sitä aloin niin tutustua Norvitsiin muuten rotuna, ja mä tiesin itse, että kun mä asun Helsingissä vielä ainakin joitakin vuosia, niin pitää ottaa pieni rotu, sillä mä en oikeastaan kattonut mitään terrieri rotuja isompaa. Katsotaan ne samojedit sitten myöhemmin jonnekin erämökkiin, kun semmonen on elämässä. Mutta pärjää yksiössä, ei tarvitse hirveitä niinku 100 kilsan lenkityksiä. Mut sit kun mä opettelin tästä rodusta faktoja, niin siis parasta on se, että tarvittaessa Rane lähtee sit ihan mielellään noille 10 ja 20 kilsa päivävaellukselle kanssa, kun semmonen retki sitten päätetään tehdä tonne metsään. Muutenkin Norvitsin terriereistä on niinku sanottu, että se on tosi sosiaalinen rotu ja se on semmonen, että se pyörii jaloissa koko ajan. Se on ollut ainakin Ranen kohdalla ihan faktaa, että ruoanteko ja kaikki kotiaskareet on mennyt silleen uusiksi. Pitää varoa askelia, että mä kävelet tää ylitte, koska tää kyllä haluu olla siellä missä mäkin ja semmonen niinku seurallinen koira sopii kyllä myös mulle. Oliks se nyt kiva? Hän taitaa väsyttää vähän, koska pennuthan nukkuu tosi paljon vielä tälleen kuukauden vanhanakin ja yleensä hänellä tulee semmonen väsykiukku, niin sit pitää päästä syliin rauhoittumaan ja sitten siitä nukahetaan. Mä tein siitä semmoset TikTok-videonkin silloin, kun tää oli vähän pienempi. Hänellä on siis jo TikTokissa mulla paljon videoita hänestä ja hänellä on itse sama Instagram-tilikin, ota se seurantaa. No mitä meidän kuukausi nyt on menty? Niin kuin sanottu, nukuttu paljon. Alkuun mä nukuin pari yötä hänen vieras lattialla. Silloin hän ei oikein nukkunut tuossa hänen kopas ollenkaan. Sitten mä nousin tähän takana olevalle sohvalle ja sitten sänkyyn. Ja sitä kautta hakeestaan sitten niin oppikin nukahtamaan tuonne lattialle omaan paikkaansa. Ja tää on tosi helppoa, kun itse on nyt etänä töissä koronan takia, niin sitten on pystynyt rakentamaan aikatauluja kanssa. Rane-ehdoilla me ollaan päästy tutustumaan tosi paljon paikkoihin, että kun hänkin tulee Raumahuudeelta, niin sitten on ollut tärkeetä, että ollaan kaupunkilaiskoiraksi päästy oppimaan niinku hihnaa, juniin, metroon, rautatieasemaan, ihan vaan niinku sporaan, kauppakeskuksiin, kaikkiin pyöriin ja skuutteihin, mitä tää niinku menee kaupungilla. Ja tää on ollut tosi helppo pentu just sen takia, että kun hän on niin reipas ja rohkea, että hän lähtee joka paikkaan, niin on tosi helppo ollut sit kans mennä. Et meillä ei ollut semmosia niinku pelottavia hetkiä oikeastaan ollenkaan. Siitä kans iso kiitos kyllä Haksian kenneli, tai en mä tiedä, siis ensikoirahan tää mulla niinku on. Ja jotenkin mä oon niinku kyllä tullut siihen tulokseen, että kuukauden jälkeen, että kyllä Hesia kanssa jotain on kasvattajana tehnyt tosi paljon oikein, että niinku ei voi olla ihan vaan tuuria, että näin kiva pentu on tullut, kun näitä kaikkia opuksia on niinku lukenut ja sit kun pelkäs sitä, että mitä kaikkea niinku voi olla elämä pennun kanssa ja kun kaikki pelottaa ja kaikki pitää tutustua, niin hän on vaan ollut niinku utelias ja reipas. Ja semmonen niinku on ollut mukava mennä sitten. Mut hän tykkää olla mukana, hän tykkää olla sylissä, siis ootappa mä näytän. Hän on vielä semmonen, että hän saattaa nukahtaakin syliin, kun hän on oikein väsynyt. Tää on tämmönen, joo ei me sormia oteta, niin sylivauva. Et sen voi niinku ottaa tohon. Ja sitten, mihin se luu meni? Mä sanoin, että sä oot semmonen sylivauva, että sä rauhoitut tähän. Nyt kun sä rauhoitut. Kyllä sä taisit vähän rauhoittaa. Sitten me ollaan koitettu järjestää paljon kans koiratreffejä, joka on ollut sinänsä kivaa ja helppoa, kun mulla on niin paljon sitten taas koiratuttuja Helsingissä, kun mä oon kavereiden koiria hoitanut ja aina muutenkin morottanut kaverien koiria siinä vaiheessa, kun niinku on jollakin ollut, niin sitten ollaan niihin tutustuttu, isoihin ja pieniin. Ja tää ei kyllä ketään pelkää, joka on vähän huonokin sitten välillä, että pitää katsoa hänen perään sillä tavalla, että isot ei liikaa pääse riepottelemaan, niin jää niistäkin hyviä kokemuksia, ettei sit tuu vahinkoja. Eka kuukausi on kanssa tietysti mennyt niinku totuttamiseen ja ylipäätänsä semmoisen niinku yhteisen arjen ja aikataulujen etsimiseni koulutukseen. Mulla on ollut tosi tärkeetä niinku Ranekin suhteen, että terrierit nyt osaa olla sit halutessa on aika, ei nyt tuittupäitä, mutta itsekkäitä, niin sit mä oon halunnut, että niinku päivä me saatiin olla söpö ja sit meillä alkoi kyllä niinku koulutus, mikä oli kans helppoa, kun mä oon tiennyt Raneen nimen jo niinku 2017 vuodesta saakka, mun kaveri keksi sen. Niin silloin kun mä keksin tän rodun ja miltä se näyttää, niin tuolla kennelissä oli jo 6 viikkoista saakka pari viikkoa ennen luovutusta kutsuttu tätä Raneksi.
Niin meillä oli sit semmonen tosi ihana hetki, että kun mä menin sinne Raumalle ja menin sinne pihaan, niin Rane vapautettiin siellä niinku ulkoven lähellä ja mä olin siellä autoportin lähellä. Ja sit mulle sanottiin vaan, kutsu sitä nimellä, ja sit mä aloin huutaa, Rane, Rane, Rane. Ja sit tää juoksi mun luokse ja no joo. Sit mulla on hyvä, ettei kyyneleet tullut siinä hetkessä, kun se oli semmonen niinku elokuvan loppukohtaus. Mut nimen lisäksi on sitten, kun se on ollut alusta saakka hallussa, niin tärkeimpiä varmasti koiralle on luoksetulo ja tota... Se on meillä niin kuin mennyt ekasta viikosta saakka tosi hyvin, että päästy treenaamaan tuossa meidän takapihalla kanssa ja on niin kuin luottamuspuolia toihisiin, että se tulee luokse. Rane, tänne! Ja sitten tietenkin niin kuin toinen tosi tärkeä on sitten taas niin kuin jättämiskäsky sen takia, että on niin kuin semmoista, että jos tulee auto, tulee jotain, niin sun pitää saada se koira sun luokse ihan sama mikä ikäinen se on ja se niin kuin connection pitää siinä olla kunnossa ja sama sitten, että jos sä näet, että sillä on jotain vaarallista tai jotain, mitä ei saa laittaa suuhun, niin se on sitten niin kuin kans tosi tärkeetä. Jätä! Mutta se on hauskaa, että kun itselläkin on ensimmäinen koira ja sitten miettii, että miten, mihin se kuukausi on sitten mennyt. Et kun pentu kuitenkin ei ole hereillä, kun semmoinen about 4-2 tunnin stinttiä päivässä. Sitten se aina nukkuu tunnin tai kaksi siinä väleissä. Niin tota, aika paljonhan on niinku semmoista niinku perus niinku hae palloja, istuja, nouda ja kierri käskityksen lisäksi. Niin on ihan vaan niinku koiralla just sitä, että se tutustuu erilaisiin paikkoihin. Se tapaa niinku erilaisia koiria ja ihmisiä, että se oppii niinku koirien ja ihmisten kieltä ja käytöstä. Sen lisäksi on niinku tosi tärkeitä niinku tämmöiset jutut kuin sisäsiisteys, ruoan ansaitseminen, käsittely, jotta eläinlääkärin käynnit on helppoja, kynsiä leikkuu, yksijalokämpillä, hihnassa käveleminen ja sitten vielä niinku, ei kerjääminen. Eli tavallaan niinku tommosten niinku ihan peruskäyttäytymismallienkin kouluttamiseen menee aikaa, että ne ei ole semmosia, mitkä tulee käskystä. Tai esimerkiksi semmonen tuli ihan luonnostaan meille käskystä, että tää on semmonen, että tää jää oven väliin ihmettelemään. Niin sit sanotaan ovi, niin se saa kävellä siitä pois, niin saa vessaoven kiinni. Niinkö? Onko se nyt hyvä luu? No sä oot ihan poikki. Luotaan video loppuun, niin pääs nukkumaan. Mä annan sulle herkkua täältä. Miten tää kouluttaminen sit tapahtuu, niin siis meillä uskotaan... Moi, ei siihen, kun se on nyt kukohtaisi. Näytetäänkö me yksi temppu? Kuvataan ne loput temput myöhemmin. Ran. Pusu. Kiitos. No niin. Nyt sä saat painaa pää siihen ja nukahtaa, jos susta tuntuu. Mä pärjään tän loppuvideo yksikseni. Mitä jos sä nukahat sitten näin selälläs? Tää on ihan unessa. Mutta on hauska jotenkin, että kyllähän tässä niinku... Mäkin aina luulin, että mä tiedän koirista paljon, kun mä oon käynyt 4H-kurssit ja mä oon hoitanut koiria ja muut. Mutta nyt kun on tää eka oma koira, mitäänkaan on niinku semmosia, että sulla tulee se yhteys, sä niinku huomaat sen tapoja, ei vaan niinku silloin, että milloin täytyy päästä vaikka vessaan ja pihalle, vaan niinku, ihan semmosia tapoja, että milloin se on niinku väsynyt, milloin se pitäisi päästä nukkumaan, milloin se on niinku ihan poikki. Et me kuvataan nyt ne temput esimerkiksi myöhemmin. Meillä on näissä jo aika hyvä lista silleen, että ottaen huomioon, että Rane on nyt 3 kuukautta, ollut 4 viikkoa. Niin me osataan kuitenkin tänne. Istu. Tassu, hienosti. Yläfemma, hienosti. Maahan, hienosti. Maahan, hienosti. Kaiken kaikkiaan vielä kiteytyksenä niin kuin pentuarkeen, että on ollut paljon helpompaa kuin ajattelin. Meilläkin kuitenkin niin kuin, no väsyttäähän sua, mä tiesin sen. Kaikki tommonen niin kuin nilkoista ja varpaista pureminen, sormista pureminen, niin se loppui, kun se heti otettiin alusta pois. Matot kanssa niinku on loppunut, joo, aivastus, korona, älä paljasta muille. Niin tota, on sillä tavalla, että niistä ollaan niinku päässyt tosi nopeasti irti ja niinku sisäsiisteyskin on semmonen, että tokana päivänä, niin tää heräsi jo aamulla, kun se heräsi ennen mua, niin mä kuulin, kun se, silloin kun mä nukuin lattiaan sen vieressä, se käveli eteiseen sanomalehdelle, teki tarpeensa ja tuli takaisin. Ja jos sen kaa vaan niinku pääsee kulkee ulos ja jaksaa käydä mahdollisimman paljon, niin sit se haluaa tehdä kyllä tarpeensa niinku ulos. Ja tosi fiksu sillä tavalla, että noi käskyt menee perille. Ehkä sen takia, että hän on myös tosi herkuille perso, niin sitten se ehkä on sillä tavalla, että hän tota, on valmis kyllä tekemään herkkuja eteen tosi paljon ja ymmärtää asioita tosi paljon. Mutta ehkä sitten enemmän terrieri miettii sitä aina, että kannattaako niitä tehdä, pitääkö häntä aina käskyttää. Meillä taitaa alkaa mennä silmät kiinni. Mä taidan nostaa hänet tonne omaan sänkyyn. Kirjoita kommentteihin alle, mitä sä haluaisit tietää Raneesta. Millaisen video sä haluaisit Ranenkaan? Joku, että me lähdetään luontoon, joku semmoisen, että millainen meidän päivä on, vai semmoinen, että miten me opitaan vaikka joku uusi temppu. En mä tiedä, pistä joku villitkin ideat alle, niin katsotaan, mitä me voidaan toteuttaa. Koska Rane on nyt mun osa elämää, se alkaa pikkuhiljaa iskostua mun päähän, että tää koira on tullut jäädäkseen.
mikä aika piru siistii. Mutta nyt pistetään taas pentu nukkumaan, koska uni on niin tärkeetä näille. Lopetetaan tämmönen videoiden tekeminen niin. Ja joo, palataan ensi videossa. Moro!